Tervehdys! Usein kysytään, että minkälaisissa asennoissa meditaatiota saa harjoittaa. Ja voiko sitä ylipäänsä tehdä oikein, jos ei pysty istumaan esimerkiksi polvikipujen, selkäkipujen tai lonkkavaivojen takia tällaisessa lattia-risti-istunnassa. Vastaus tähän on, että aivan ehdottomasti meditaatiota saa ja kannattaa harrastaa kaikenlaisissa asennoissa, mitkä vaan itselle tuntuu mukavilta. Erityisesti silloin, kun meditaation harjoittamisen tavoitteena on oman hyvinvoinnin lisääminen, suosittelen, että unohdat kaikki tällaiset täytyy tietyssä asennossa pystyä olemaan vaatimukset ja teet vaan. Meditaatiota voi harjoittaa esimerkiksi tuolilla istuen. Ja mun meditaation alkeiskurssilla en missään tapauksessa vaadi ihmisiä taipumaan tällaisiin asentoihin, johon se meditaatioharrastuksen innostus voisi sitten saman tien laantua. On myös meditaatioita, joita tehdään liikkeessä, erilaisia liikemeditaatioita sekä kävelymeditaatio. Joten tällainen istuma-asento ei ole edellytys meditaation harjoittamiselle.